Onko Toivo Tonttu jättänyt kirjeen? Joo. Mitäköhän siinä lukee? Mitäs tänään? Tervehdys. Yöllä satoi taas lunta. Olin hiihtämässä ja vaatteet meni ihan lumiseksi. Laitakaa tänään pikkulinnuille kauralyhde, joka on kuistilla. Tee Toivo. No, meillä on kuistilla se kauralyhde, mikä ostettiin tosiaan linnuille, niin se voitaisiin laittaa kyllä tuonne ulos. Miten se sanoi, että on vaatteet kastunut ja se on ollut hiihtämässä ja mitä kaikkea? Ainakin silloin on tullut noin hiihtimet, uudet hiihtimet. Hiihtimet eli sukset. Hiihtimet onkin kiva nimi. Onko kylmä? Joo. Täällä keittiössä kylmä, kun täällä ei ole ollut mitkään takat päälle. Eikä laittaa villapaitaa sukkaa päälle. Se, kun mä muutin se 577, oli se yksi tasa siinä, niin joo. Mä oon nyt tosiaan niinku tossa noin niinku näet, niin näet, kun tuolla voisi oikeastaan vielä merkata tonne ton 960 noin. Toi tekee, kato, toi 10-12 tekee nää yhteensä. Joo. Nää. Joo. Kyllä. Eiköhän olla päästä pitkään. Joo. Meillä on tulossa kohta vähän vieraita. Tulee meidän yksi kaveripariskunta ja heidän lapsi. Ja tää mies on tämmönen... No he on kumpia tosi taitavia kaikkien rakentamishommien kanssa, mutta tää mies osaa piirtää näitä... Onks ne rakennuskuvia vai mitä ne on? Mitä kuvia ne on? No niitä kuvia kuitenkin, jos rakentaa tai remppaa jotain, kun pitää olla nämä suunnitelmat. Mitkä ne on? Jotkut kuvat. Niin, kun me ollaan mietitty taas vakavasti tuota vintin remppaamista, niin hän tekee siitä piirustukset. Ja sitten katsotaan vähän sen kanssa, että voidaan vähän kysellä rakennusmiehiltä ja muuta, mitä maksaisi ja sille. Ja hakee luvat, jos aletaan tekee sitä. Kuitenkin tuo vintti olisi semmoinen nyt, mikä olisi kaikista meidän vaihtoehdoista, niin ehkä helpoin ja järkevin ehkä. Mutta ainakin selvitellään nyt, että oisko. Niin saisi vähän lisätilaa joskus tänne taloon. Vai mitä? Ollaan se melkein päädytty vintin remppaan. Me nyt vielä haahuillaan näiden meidän suunnitelmien kanssa, mutta niin. Kokeillaan sitä. Se on nyt lähimpänä. Niin. Ja jos se lähtee nyt tässä niinku kivasti eteenpäin, niin sit se on se. Jos se ei lähde, niin se ei lähde. Sitä vähän. Nyt katetaan taas vähän juhla. Lounasta tänne. Herkullista. Juha täällä leipoo. Oot säkin jotain leipoa? Nää on jotain tommosia lohi-unelmaleipiä. Unelma. Vintti-unelmaleipiä. Vieraat tuli ja meni ja me ei muistettu kuvaa mitään tosta vintirempahommasta. Just nimittäin mietin äänet, niin tos voin vähän kuvaillakin, mutta käytiin tutkin vinttiä. Jotain piirrettiin. Joo, katsottiin, että sinne periaatteessa yhdelle seinälle mahtuisi 3 makkaria, josta tulisi noin 15 neliösiä. Oliko se 14-15? Ja sitten yksi master bedroom, joka olisi joku, mitä se oli, 22 neliö tai jotain semmoista. Mutta sitten olisi vielä semmoinen aulatila tuossa, no, että kyllä se on, niin kuin tila on. Tuossa näin päin. Tässä tulee niin kuin vintiltä portaat ylös. Tuolla voisi olla niinku 3 huonetta, sitten täällä olisi meidän huone ja tähän jäisi tämmönen oleskelutila. Se olisi olla kiva. Mut joo, se meidän kaveri vielä niinku piirtää ne huonejaot ja jonkun ehdotelman vai mikä se on, niin sit katsotaan. Me saatiin ihania tuliaisia, tai itse asiassa ne oli lapsille, mutta me omittiin. Saman tien. Ihanat tollaset jonkun käsityötyypin tekemät. Mukit, kettu ja pupu. Mä oon vähän tämän tyyppisiä kattonut jossain markkinoilla, mutta en oo viittinyt ja raskinut ostaa, mutta tää on ollut haaveissa. Ehkä noin luki meidän ajatusta. Saatiin kaikkea muutakin ihanaa. Siellä on kissat nuolen jämiä, mutta tuommoinen korja, siellä oli klökiä ja on jotain kaurahapajuurileipää ja siellä oli satukirjaa ja karkkia ja mitä kaikkea. Nääkin oli niinku ajatuksen lukujuttu, koska tänä jouluna mä jotain viettää joulua ehkä täällä meidän
meidän luonat ei mennä tuonne mummolaan. Koko konkkaronkka vaan täällä meillä, niin sitten on tämmöiset hienot nauti. Tästä luki Tiluli. Hienot. Täytyy ottaa käyttöön nyt tänä jouluna. Tää on kunnon motti. Mahtuu 0,5 litraa kahvia tonne. Pannullinen. Kippis. Vintin rakentamiselle. Vielä kun saadaan joku tekemään se. Nähtiin hiiri. Mä äiti näki äiti. Ja katso, ettei leiton syö sitä. Siellä se meni. Hiiri meni. Se onks varmaan tonne. Saatiin jo alustavat pohjakuvat tuosta yläkerrasta, jotka näytti jo tosi hyvältä. Mutta otetaan vielä vähän täydennysmittauksia sinne. Ja sitten otetaan toi alakertakin silleen, että pohjakuva piirretään siitä. Niin. Ja sitten on nekin valmiina sitten joskus, jos tehdään jotain sinnekin. Tää on periaatteessa tää näin. Sit pitää ottaa toi. Tää oli 1,20, 3,70 tuolta. Sitten toi on keskellä tota harjaa. Toi ikkuna. Se on varmaan saman kokoinen mikä on siellä toisella puolella. Nyt kun sais tohon uunilleen tohon. Tuossa tulee vielä 10 senttiä lisää. Sitten otat tuonne alareunaan. Kato paljon sinne tulee. Lisää 10 senttiä siihen. 3,81. 3,89. Mä muistan jotenkin semmoisen lukemaan. Sitten mennään tuonne vaan. Pitää laittaa ylös niin kauan kuin muistaa. Otat sitten sillä tavalla niin, että luettelet mulle, otat tämän mitan. Sitten otat sen tuohon kiinni, vaikka se saisi tuohon kohtaan. Ota ensin niin kuin aina tuohon suunnilleen. Juha ja Vaari on siellä ottamassa talosta mittoja. Saadaan vinttipiirustuksia ja myös tähän alakerran pohjapiirustukseen mitat. Me touhutaan täällä sisällä. Kuku. Sitten kahvi. Joo.
Ja se on tullut vielä vanhalla päivillä tekee mittahommia. Silleen. Tää on ihan hyvä. Joo. Pysyy muistissa. Tää on hyvä. Yhteinen tekijä sille, että oli pitkä ja salaisuus oli, että ei jää eläkkeelle ollenkaan, tai sitten, että on jotain järkästä tekemistä eläkkeellä. Joo, niin se on. Pitkä ja salaisuus. Niin se on. Hei, tuisku! Ei ole sulle nyt ois leipää siellä. Haluatko sä Julia riisipiirakkaa? Tällä viikolla pitäisi tulla se sänky keskiviikkoon mennessä. Aha, hän ei ilmoitti sen. No silloin joo, kun se oli laittanut varauksia sen. Joo, joo. Silloin se oli jo. Jos ei tule mitään ihmeempiä. Mitä sä katoit? Tää viimeisen mitan vaan tuossa noin, niin kun tarkistin, että se on ok. No. Mä kai kävin katsomassa ja tehdä, että metrimäärä toi. No. Kumma, mä en tiedä mistä mä tulin noin. Tuisku. Hei, tuisku pois. Pois pois. Siinä on länsi, itä ja pohjoinen julkisivukuvia, missä on ikkunat ja sunnoin. Se oli 3.9 oli toi, tää itä oli 3.9. 1, 2, 3. Joo. Tuohon noin. Jos alkaa noita niinku alakerrankin niinku just jos laajentais tavallaan, ottais noita seiniä pois ja sit pitäis tulla ikkunoita lisää tavallaan. Sit vois olla vähän korkeampia ikkunoita vielä ehkä. Se olisi mielenkiintoista tietää, että mitä tuon paneelin alla, että onko siellä niinku vaan niinku ne kattoparrut tai semmoiset isot parrut ja sitten joku lauta päällä. Joo. Siitäkin periaatteessa, jos, että jos siellä on tyhjä tila, niin tuostakin voisi saada lisää niinku tavallaan korkeutta, huonekorkeutta. Ja noita oviaukkoja voisi vähän korottaa, että sä et löy päätä aina sinne. Niin. Se on hyvä pitää nöyränä, miehen nöyränä. Kumaralla. Ei ylpisty. Sitten just jos rupeaa noita oviaukkoja vähän, tai varsinkin nyt tuo, noissa huoneissa tuolla, mutta... se on hyvä tää remontti laajenee, ettei sitä ollut vinttirempaa. Me ees vintti aloitettu tää vielä, niin laajenee. Mielessä on jo alakerrankin remppaaminen. Joo, koko talo vaan. Mutta tavallaan voi pitää mielessä sen, että jos alhaalkin tekee, että
koska kokonaisuuskin sit vaikuttaa kaikkeen, että... Tai sillain. Yläkertaako suunnitteleen? Kun on julkisivukuvat ja sitten voi vähän katsoa, miltä se näyttää. Kyllä, hienot kuvat. Kyllä sä oot taitava. On. Kyllä on, niin kuin meillä on tämmöinen ihan oma piirtejä täällä. Ihan näyttää samalta talolta. Joo. Vähän väsytti. Katsokaa niin kuin toi piirtäjä niitä palkkihommia vai sitten se rakennusmies? Että voisi niitä ottaa pois. Näkeekö niin kuin toi tavallaan jo? Että voisi niitä ottaa pois? Mitä sanoit? Niitä palkkeja, kun siellä ylhäällä on just siellä aika paljon. Että näkeekö tavallaan toi piirtäjä jo, että mitä niistä voi ottaa vaikka pois? Vai onko se enemmän sitten se rakennusmiehen tehtävä katsoa se sitten? Kyllä se, se on piirtäjän homma. Joo. Rakennussuunnittelu tavallaan. Niin, rakennussuunnittelija homma. Mähän sanoin sille sitten siitä, että jos sulla on jotain niin kuin epäselvyyksiä, niin ota sinne Mäntyharjun rakennusvalvontaa. Kato, senhän pitää sieltä kysellä, että mitä niin kuin Pasi haluaa. Niin, no joo, mäkin voin näyttää niitä kuvia Pasille ja sitten sitä kautta. Mutta tarkoitan vaan sitä, että kuinka laaja se niin kuin halusi sinne. Siitä oli vähän puhetta, se ymmärsi kyllä, mitä mä tarkoitan sille. Ja varmaan se on itsekin joskus tehnyt. Niin. Että se on niin kuin, no sehän se on muuta kuin yksi puhelinsoitto rakennusvalvontaa kysyä, mitä tuollaisessa tilanteessa. Mutta tietysti se menee varmaan ehkä paremmin, saattaa mennä paremmin niin, että sinä käyt siellä. Kuka siellä kattelee? Pipipipipi. Kerro isille tarina. Kerro joku tarina. Hyvä ilme. Morriskissa siellä. Riina, kerro isille tarina. Kerro tarina. Kerro joku hyvä juttu. Sulla on hyviä juttuja. Kerro. Sä monesti alkaa ääntellä, kun sä kerro tarina. Vähän jumittaa. Vähän väsyy. Vähän unelmissa on nyt. Unet jää vähän kesken. Noistava kuvia sille. Joo. Sitten otetaan noin sisämitat. Joo. Otetaan noin pituus, tai niinku sisäpituus, mitä tekaa niinku. Mä luulen, että otetaan niinku tämmösiä. Joo, otetaan vaan. Missäs meillä on meidän mittanaalat? Missä on meidän mittanaalat? Tentillä vauhti. Ui. Sulla on se pit mulla on pitkoja. Mitä vaan ei teke. Oho. Ottaa vähän mittaja. Otetaan alakerrastakin mitat. Ja kiva saada pohjapiirustus tästä niin kuin alakerrasta. Voi meillä oo. Sitten näkee, että paljon niin kuin näidenkin huoneiden nämä neliömäärät. Niin se on mielenkiintoista. Siitä ehkä ottaa hahmottaa myös tuon yläkertaa. Kun... Sitten tietää, että paljon näissä alakerran huoneissa on neliöitä, niin pääsee suunnittelussa auttaa. Se on suoraan siihen mitä listaan. Mitä? Siinä on suora, joo, siihen listaan. Joo. Täällä vaan. Ai yhteensä. Joo, siis kummallekin. Ai niin. 960, kato. Joo. 920 oli toi. Joo. Otan täältä vai? Joo, ota sieltä. Ota vähän tonnepaan, vähän se telkkari niin kuin ihan siitä alareunasta sieltä vielä vähän sinne. Siinä. Ja laske alemmaksi vähän. Siinä. Hyvä. Laske vaan.